Mikä on työsi perusta? Perustahan on jotain semmoista, jolle rakennetaan jotakin. Ja niinpä kun mä lähden rakentamaan oikeastaan ihan mitä hyvänsä, mutta myöskin mun työtäni, niin mun tarvitsee mennä sinne, mistä se nousee. Ja kaikki lopulta nousee tästä omasta elävästä ruumiista. Ja niinpä mun työni perusta on elämä itse täällä mun sisälläni. Ja mä nyt sanon saman tien, että aina kun mä käytän tätä sanaa minä, niin on kysymys vaan minusta, joka puhun tai kuuntelen. Eli kaikki lähtee liikkeelle sieltä, missä minä olen. Muista taas, kuka minä olen, minä, joka puhun tai kuuntelen. Kaiken perusta on tämä ihmeellinen instrumentti, jonka elämä itse luo. Ja se ensimmäinen luomistyö, mitä elämä tekee, on se, että se luo mitä hyvänsä minä olen. Se luo minut tämmöiseen elävään ruumiiseen. Ihmeellistä niin, että mä oon elämän ruumiillistuma. Muista jälleen kerran minä, joka puhun tai kuuntelen. Niin, että se on se ensimmäinen perusta. Mä en saa unohtaa, mistä mä oon kotoisin. Minä ainakin oon kotoisin jostain täältä mun sisältäni. Täältä mä oon kotoisin, täältä mä nousen elämän mukana. Nousen joka aamu, herään henkiin, herään henkeen. Löydän paikkani ensimmäisenä omissa aisteissani, omassa ruumiissani, omassa psyykessäni. Ja sitten täältä käsin lähtee kaikki se, mitä mä teen. Just tällä hetkellä tää on mun työtäni. Tällä hetkellä mä teen tätä työtäni sun kanssasi ja mun nähdäkseni työ täällä maan päällä, sit kun mä tuun tänne tähän ihmeelliseen paikkaan, missä mä oon just nyt, joka myöskin ihmeellisesti kumpuaa jostain täältä mun aistieni kautta. Aika ihmeellistä, että nämä kuuluisat tiedemiehetkin on toteamassa sen, että ilman minun omaa fyysistä ruumistani, omaa tietoisuuttani, omia aistejani, tätä ei vaan ole. Ja tämä on se ensimmäinen perusta. Se on se ensimmäinen. Sitten se seuraava perusta on tämä hetki, nyt. Ja katohan jälleen kerran siellä sun omassa tilassa, sun sisälläsi, onko tämä totta. Että tämä on se ainoa hetki, jossa jälleen kerran minä voin kokea, olenko mä elossa vai en. Voin tehdä mitä hyvänsä mä teen, voi olla mitä hyvänsä mä oon. Niin että tämä hetki on se seuraava perusta. Eli tässä mä oon omissa aisteissani, omassa ruumiissani, tässä hetkessä. Ja sitten se kolmas perusta, voisi sanoa, on se, että mä oon parhaani mukaan irti siitä harhailevasta inhimillisestä mielestä, joka ei koskaan läsnä nyt. Niin että se kolmas perusta, läsnäolo nyt. Ja mä nyt heitän sinne semmoisen määritelmän läsnäolosta. Minä ainakin olen läsnä, kun mä oon läsnä mun aisteissani nykyhetkessä ja mä en ajattele yhtään mitään nyt. Tää on se perusta. Kaikki lähtee täältä liikkeelle. Mun nähdäkseni.